Tervehdys. Kesäkuun loppupää. Lähdettiin vaimon kanssa reissuun. Mukana on minä, vaimo ja täydessä karvassa oleva lapinkoira Onni. Lippaluolaa kohti ollaan menossa tuosta Paasivuoren yli. Ja alun perinkin oli tarkoitus mennä reissuun, mutta kävi niin iloisesti, että yksi video katsojista vinkkasi uudesta luolasta hyvin lähellä sitä mihin meidän oli tarkoitus mennä yöksi. Tarkoitus olisi istua siinä iltaa lippaluolassa, mahdollisesti ukkosia illalla tulossa, niin siinä on ainakin suojassa, ja jos sataa, niin ei tarvi mitään laavukankaita viritellä. Joo, me tästä jatketaan. Keli on tosi lämmin, 25 astetta näytti, ei ollut suorassa paisteessa, että ei hirveällä vauhilla mennä. Ja koira kun on vielä täydessä karvassa, niin se on tuommoiselle karvakasalle ankeeta tuo kulkeminen. Mutta leiriin kun päästään, niin se on sitten taas suojaa vähän hyttysiltä. Hyttysiä meinaan tuntuu olevan jonkin verran. Jes, ei mitään. Vähän nestettä kehoon ja polkua seuraten tuohon Paasivuoren yli. Katajanmarjaa näyttäisi tänä vuonna tulevan reilusti. Siinä on valkolehdokki. Kukkii monesti juhannuksen aikaa ja tuoksuu hyvin vahvasti. Sillä on pölyttäjänä joku ihan, en nyt muista onko se kiitäjä vai mikä se on, mutta semmonen pitkä kärsäne tuosta kuka muodosta johtuen. Pitää olla pitkä kärsä, että ylettää tonne ihan perälle asti. Mustikatkin kypsyy. Kyllä niitä on tulossa, vaikka näytti, että kaikki kukat on paleltunut. Täältä löytyi tämmönen. Tulee mieleen ihan joku Stephen Kingin uinut lemmikki. Oisko partiolaisten tai jonkun tekemä? Korppi siellä liihottaa. Mikä lienee muinainen uhrilahja siinä? Maalattu kivi. Oisko tämäkin jonkun partiolaisten tekosia? Lippaluolalla ollaan, niin kuin näkyy, niin katto on pään päällä. Olipahan hikinen kävely taas. Pitkä ei ollut matka, mutta kuuma on keli. Koiralla varsinkin tuntui käyvä hengen päälle tuo kävely. Eipä mitään, me ruvetaan ruokaa tässä laittamaan ja syyää ihan ensimmäisenä. Sitten varmaan, jos lähtisi sitä luolaa kahtamaan. En muista sanoinko kiitoksen vinkistä, mutta sanonpa toisen kerran, jos en sanonut. Kiitos vaan vinkistä. Joo, nyt ruuan laittaa. Maistetaanpas. Vaimo on tällä kertaa suojautunut hyttysiltä vähän paremmin. Kummipoika teki tämmösen koko vartalon peittävä verko. Itellä on tarkoitus Lappiin ottaa matkaa. Voi syyä tuolla verkon suojassa. Vähän tuo näyttää semmoiselta surevalta leskeltä, kun sillä on tuo tommonen musta kaapu, mutta varmaan toimiva peli. Vähän tuo on painava, jos vertaa semmoiseen pelkkään pää verkkoon, mutta uskoisin, että painonsa arvoinen.
Kummipoika tosiaan se on taitava ompelija, se on mulle yhden anorakin ommellut ja velilleen vaikka minkä näköisiä vaatteita. Niin teki tuommoisen jostakin, mitä lien verkkoa se nyt on mitä se osti. Ja ompeli, teki kiristysnarun tuolle vyötärölle. Joo, tässä kunhan syönyt on, niin mä jätän vaimon tähän ehtimään telttapaikkaa. Tää on aika jyrkkää ja mäkistä maastoa tässä, niin minä lähden kahtoo sitä luolaa, josko löydän. Se on tässä, pitäisi aika lähellä olla, muutama 100 metriä. Mutta maasto on vaikeaa, hyvin kivistä ja tuommoinen jyrkkä, hankala kävellä. Katsotaan, jos se löytyy. Kippis vaan. Siinä on julmetu iso kivi. Lieneekö ihan siirtolohkare? Tuolla alla on tuommoinen potero. Voisin käydä kohta katsoa lähempää. Siellä mahtuisi nukkumaan alla ihan hyvin. Siellä kasvaa puu tuossa kiven päällä. Herran jestas. Tässä on tämä kivi. Tänne tosiaan mahtuisi. Täällä on varmaan itse asiassa joku nukkunut. Täällä on rahkasammalta kerätty. Täällä olisi ihan sateen suojassa. Tuolta tosi valuu vesi, että varmaan jossain vaiheessa rankalla sateella kastus. Komian näköinen kivi on tosiaan. On koko. Jännän näköistä pintaa siinä. Tuommoista jotain sammalkasvusta. Aika iso kivi se on siinäkin. Vaimo jäi tuonne lippaluolaan oottamaan. Minä olen tässä kulkenut. On melko hankalaa maastoa. Hirveän kivistä ja tosi jyrkkä. Tuolla vielä käyn tuolla ylällä kahto. Perkasin tältä alalta. Tarkistin vielä Instagramista, että mitä vinkin antaja oli sanonut. Ja se meinasi, että se on ylempänä kuin mitä tavallisesti kulkeva liikkus. Minä käyn vielä ehtimässä. Se löytyy tai sitten se ei löydy. Mulla on sitä kartta tässä se on tällä alueella, tuossa on lampi vieressä, mä näen sen ja kallioleikkaus näkyy kartassa. Mutta ne ei aina ole niin helppoja löytää. Ja hyttysiä on ihan hirveästi. Mutta rauhallista on metässä. Mutta hiostavaa. Ukkosta varmasti tekee. Nyt minä luulen, että on oikea kallio. Tulin tuon lamme ohi, niin tässä on tämmönen korkea, hyvin halkeilleen näköinen. Kyllä on raakaa maastoa, huhu. Jalat koko ajan sillä lailla sivuttain. Tässä se on sisäänkäyntiluolaa. On hituusen ahtaan näköinen. Katsotaanpa elintaso mahaa, että meneekö se tuosta läpi. Pää ehkä mahtuu, mutta että mahtuuko maha. Joo. Voin sanoa, että könyäminen oli kova. Tuo on tosi raakaa tuo maasta, kun siinä on kivikko, irtokivi ja välillä luiskahtaa jalan alta. Välillä on semmoista sammaleen peittämää syvää kuoppaa ja tosi raskasta kulkea. Tossa menee tie vähän matkan päässä, niin mä että saatan pian puikkasta tästä tielle ja siitä sitten takaisin tonne lippaluolle. Mutta minäpäs vaihan tässä välissä GoPro. Katsotaan saanko mä itteni ängettyä. Tästä ilmeisesti pitäisi päästä läpi, mutta voi olla, että palaan samoja reittejä takaisin. Mulla nyt ei ahtaan paikan kammoa ole, mutta sanotaan, että en mä nyt mielellään mihinkään kiveenkoloon päätäni työdä. Kyllä se on vähän semmonen homma, että sieltä jos ei ulos pääse, niin lähden nyt sitten soittamaan ambulanssi tai hätäkeskusta tähän. Oon täällä kiveenkolossa. Tulkaa auttamaan. Ai. No niin. Katsotaanpas. Mahtuuko tänne? On siinä melko onkalo. Napit lähtee varmaan paijasta. Kyllä tänne vaan mahuttiin. Katoppa. Herran jestas sentään. Katoppa. Siellä näkyy suuaukko. Tuolta pääsee ulos.
Ihmeellistä on kyllä. Enpä oo tämmöstäkään tällä koskaan huomannut. Joo. Siitä pääsee. Laitetaan valoa pois näkee. Siitä mahtuisi ihan hyvin ulos. Vähän on tommonen rinnalle ahaspaikka tässä, mutta kyllä siitä mahtuu. Siellä näkyy avoin taivas. Nämä on kyllä hienoja tämmöistä luonnon muovaamat jutut. No, perääni taas nyt, niin päästään vielä elävänä pois. Joo, katsotaan pääsenkö mä täältä helposti ulos. Nyt ainakin tiedän mitenkä täältä pääsee. Tästä voi katsoa vähän tätä, että tää aukko ei mikään ihan hirvittävän suuri oo. Joo, tällä lailla. Niin kuin mato matala. Niin. Semmonen. Hieno paikka. Kiitos vaan vinkinantajalle. Ja ei tosiaan, niin vinkinantaja sanoi, että tässä ei hirveästi jälkiä näy, että olisi käyty. Ja olen samaa mieltä. Tää on paljon ylempänä. Jos tästä ohi kulukisi, niin tätä reittiä ei mielellään ehkä valitsisi. Tää on niin korkealla. Mäpäs näytän tosta. Tää on tosiaan tuolla menisi niinku luonteva reitti ehkä. En tiedä miten paljon Suomessa noita tommosia halkeimaluolia lienee. Mutta moneskohan tää olisi? Oisko 4, minkä on itse kolunnut tällä Keski-Suomen alueella? 4 tai 5. Joo, ei siinä mitään. Minä pistän nyt kameran laukkuun ja suuntaan takaisin tonne Lippaluolan suuntaan. Vaimo on yksin siellä ja vaimo ei aina tykkää olla yksin. Hirvittää olla. Nyt tossa menee tie aika lähellä, kuuluu, että siihen ihmiset pysähtyy ja vaimo ei ole. Tykkää, ihmiset tulee liian lähelle, niin mä lähden sen turvaksi siihen sitten. Mutta katsotaanhan illan mittaan. Varmaan tässä roseviiniä kesän kunniaksi vähän maistetaan. Ja sitten pitäisi leiripaikka vielä ehtiä. On hirveetä tää maasto, on kivistä ja kumpusta. Ei varmaan ihan sitä Lippaluolaa lähelle edes saa sitä telttaa. Se on mentävä jonkin matkaa siitä sinne mehtän suuntaan. Ja tietysti katsottava hyvin puut näkee jo, että keli harmaantuu. Ukkosmyrskyä on kello 10 alkaen luvannut. Saa nähdä. Mehän ollaan siellä Lippaluolassa kyllä turvassa. Sinne ei salama iske eikä puut kaaju päälle, mutta se on 3 asti aamuyöllä luvannut sitä ukkosta. Niin suojastahan tää metsä on tämmöisessä laaksossa, mutta hyvä varautua kuitenkin. Ei ole hyvä herätys, se puu kaatuu päälle. Jes, mutta löysin tämän halkeaman. Loistava homma. Kävi jo mielessä, että noinkohan jää löytymättä. Mutta sitkeästi painoin, niin löytyyhän se. Noniin, leiri on palattu. Hikinen urakka oli. Tuossa törmäsin pari, miksikä boulderoja niitä sanotaan, kivikiipeilijöitä. Semmonen, minkä ohi kulinkin se siirtolohkare, niin siihen kiipesivät päälle. Joo, tossa ukkonen uhkaavasti jyrähtelee. Vaimo jo kyseli, että joko lähdetään kotiin. Mutta katsotaan. Täytyy, jos vaimoa pelottaa, niin sitten täytyy kyllä suunnata kotiin. Päätettiin vaimon kanssa, että lähdetään kotiin. Ei tullut pitkä reissu tästä, ei edes yöreissu, mutta joskus reissut on lyhyitä. Ja minä olen sitä mieltä, että jos joku uhka on tai ahistaa ukkonen, niin silloin on parempi kääntyä takaisin. Ei sitä ole järkeä itseensä kiusata. Minä olisin tuossa viettänyt yön, mutta vaimo ei halunnut. Ja jos vaimo lähtee retkeltä kotiin, niin silloin lähden minäkin. Mutta se luola nyt onneksi löytyi. Kiitos vaan tosiaan vinkinantajalle. Ja olit oikeassa, ei sitä löyvä, jos sitä ohi kulkee, niin se on siellä sen verran ylällä, että siitä ei niinku luonnostaan kulje. Siinä kaikki varmaan tällä kertaa. Josko seuraavalla kerralla olisi vähän pitempi video. Mutta palataan seuraavalla kerralla. Moro! Taisi olla ihan hyvä veto, että tultiin kotiin. Vielä ei ukkonen jyrise älyttömästi, mutta sade on tosi kova ja samoin on tuulikin. Joo. Siinä olisi tullut telttaa kiire pystyttämään. No. Seuraavalla kerralla sitten.